tai se on niinku... kuulostaa vittu mieheltä. Lopeta se töntäily, helvetti. Se on pannu. Ei, mitä nää teet? Kuulostaa oikeesti mieheltä. Mitä vittu? No shit, se on pannu. No kun se on nyt toi Monni veli, ketä siellä nauraa sieltä. Mitä sie teet? Ai Monnikaan, se on Kari. Me kyseenalaistaan sinun hyvinvointiasi. Tähän menee video eikä. Joo. Joo, tanut. Antti! Oi, mitä? Antti! Mä yritin kääntyä. Mitä kuule tyyyyyy? Leksie! Tuo on minun vieressä vaan vihollinen! Kato! Näin, spekta mua, spekta mua! Spekta mua! Spekta mua, Antti! Spekta! Sori, minä otan sinua aseen. Mitä? Helvetti. Ota lamp turha. En minä eksi. Mitä? Miten se minut ammuit? Mitä vittua? Antsa muuten. No. Mitä tästä tulee tästä ohjaamista, kun tää on ladattu? No se asentaa nyt. Mitä se tekee niinku? No kannattaa optimoida, että se on... Miten? Näytö on mitä. Vai niin. Näiks se? Antsa! Mä tapoin kaksimista crossbowilla. Joo. Voi vittu. No niin. Mitä mietin? Mulla on toinen Super Sword. Itse asiassa, jos me löydään MK14, me laitan Extended Mäki siihen ja sitä laitan sen Super Sword. Tää on kuin SL. Me kuulemme. Itse asiassa en kuolekaan. Me jotenkin on tyhmin. Mä ajattelin, että tuo bensamäärät auto HV. Okay. Mitä vaan pandaa käytä ja kokeile, että kukaan laittaa niitä missä tuolla, missä on sitä. Sait. Se välillä on missä välillä. Ei mitään. Ei on suora sisältä heti. Kolmipyöräinen. Mie ajoin ihan suu. Mitä? Mulla on 8x, me ammuin sen kaukaa. En lähetä. Tietenkin. Mullakin voi käydä. Tähän jotain auto. Tää on vuoro päälle. Joo, tähän just tähän. Oi vaikka. Okei. Joo. Vaikka.
Tonni... Oi vittu. Tonnikin voi mitä nää peliin tekijät on tehnyt. Kun on laittunut tohon sillalle vittu noita telttoja. Vittu kun tää on mennyt sinä iksiä. Voi kaiju. Kato kuka mulla tää tekee damaa. Selvenkin vielä. Ei tulla tosta. Tää on tommo kiveä. Mirvo. Nice! Tuokin on näkee mahdollista. Oh, hello! Ja siitä on yksi jätkä kattoo sua Karin kanssa. Varhaa! Se vaan tulee sit. Mä vein tota backin bugilla. Miks bensa saa sen hänet? Se missasit hienoimman stuntin ikinä. Oikeesti. Vittu mikä fragi oli. Ne soi. Vittu on se nyt. Tosi se kana. Huhu, kraa fragilla tuli tappa. Nice. Mitä? Mitä ta... Kato. Juoni. Mitä vittu? Minne se lennis? Tuolla. Oi, oi, oi. Joo, joo, man. Oi! En oo ikinä hypännyt näin tuota. Oi! Nyt mennään. Niin kävelee loppumatkan. Onks sä ton kyyti? Joo, mä hän talli energiaa täällä turnissa. Joo. Kato, mi on hyvä, jos mä mien ajan yli. Mistä just? Tää on vähän tullut kuitenkin asia. Okei. Kuin ne tollain saatana lähti?